raippaa vähän lisälippaa. Tuo tihkuvesi tippuu niin hitaasti, niin ei mene laseille. Se on hyvä. Ja sitten mennään Vili-Viitasella lipsahtaa pari huomioon ampumaan, niin ottaa hyvät tarkoitus ja tulee vastaan. Toinen erä. Lähdetään katsomaan. Nyt ollaan täällä Karkkilassa saatu erät ajettua. Ensimmäinen erä, niin mä otin hyvän startin. Pääsin kärjessä ajamaan. Oikeastaan koko kilpailu oma ajoa ja helppo ykkössiä siitä. Toinen erä sitten, niin vähän keenompi startti. Tää lähti keulipuomelta, mutta olin kuitenkin kolmantena lähtömutkassa ja nousi aika äkkiä kakkoseksi ja alku eräsin oikeastaan Akimannisen kanssa kilpaa, yritin päästä ohi siitä. Tuolla aika semmonen savisuihku tulee, että savikökkäreet lentää ja kyllä sattuu aika kivasti kun tulee naamalle. Mut sit oikeastaan Aki veti vähän eroa siinä ja lopussa mä sain vielä kurottua kiinni sen vikakierroksella pääsin rinnalle, mutta ei päässyt ohi, että on vaan pettynyt siihen, että kakkosia tuli siitä erästä. Ja no nyt kuitenkin molemmista eristä päästiin maaliin tällä kertaa ja kai tää ihan hyvin.